se ei ole semmoinen ravintola. Meillä on nyt varattu erikseen siellä. Se ei ole semmoinen ravintola, missä on tuotus hirveästi odottaa, niin ne tietää odottaa. Ja meillä on valmiina pöpöt. Hei tytöt! Mä menen seisoon tonne. Tuossa on Semin 02 pelaa, niin toista kokkolalaista joukkuetta vastaan. Te saatte ottaa, jos haluatte. Tulkaa sitten mun viereen tohon, niin hetki katsotaan ennen kuin lähdetään hotellille niin peliin. Ja tästäkin voi katsoa. Antaa olla tässä ja katsoa. Niin, se on aika kovaa peliä. Siinä huomaat, että siellä saa olla kova. Sitten kun se kutonen tuli kentällä, se peli oli siinä.